viime viikolla Traders Clubissa. Mä tosiaan muistan, kun tulit markkinoille silloin 21 ja aloit heti dokumentoimaan se tuonne Twitteriin. Ja mulle tuli ekana semmoinen fiilis, että kuka tämä on tämä kamikaze-treidaaja. Mistä sä koit, että sulla olisi se jonkinnäköinen etkä tähän hommaan? Se on ihan hyvä kysymys ja kyllähän moni lopettaakin siinä vaiheessa, kun sanotaan, että tuossakin vaiheessa mä olin melkein jo vuoden siinä tahkonnut. Ei ollut muuta kuin turpiin, vaan koko ajan tullut. On paljon treidaajia, jotka on pystynyt sen tekemään. Käytännössä vaan luotto itseeni, että mä kyllä saan sen aikaiseksi. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Tuomas, Jukka ja Sampsa on keskustelemassa jo toistamiseen markkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä vähän parempia tradeja. Viime kerralla sä, Sampsa, jaoit täällä sun treidausmatkaa nollasta ja itse asiassa oliko montakin salkun pamautusta sinne välissä, mutta siitä, miten on nollasta päästy jopa yli 100, eli 200 tonniin on salkku kasvanut tässä vuosien varrella, ja nyt sitten tänään olisi ehkä ennemminkin tarkoitus käydä sitä läpi, että miten se onnistuu, eikö vaan? Joo, juurikin näin, että se on yksi homma, että mikä se matka oli, mutta miten sinne noin niin kuin konkreettisesti pääsee, ja minkälaisia vinkkejä ehkä muillekin treidaajille, että voisi päästä vähän samanlaiseen matkaan. Eiköhän jatketa siitä, mihin viimeksi jäätiin. No nyt kun me tiedetään, miltä trade-päivä näyttää ja miltä trade-setup näyttää, niin miltä ne treidit sitten näyttää käytännössä? Sitten kun sä painat sitä nappia, niin miksi ja minkälaisia tilanteita siellä on? Joo, kuten sanottu, niin tuossa vuoden aikana nyt tullut yli 1200 tradea, että niitä on kyllä ihan laidasta laitaan, mutta ehkä niin kuin muutama esimerkki, mitkä näyttää vähän perustekemistä, että miltä se niin kuin näyttää, niin täällä näkyy toki vielä justiinsa plussat ja miinuksetkin tradeien osalta, mutta niin kun aloitetaan vaikka tuolta oikea yläkulma, niin käytännössä siellä on shortattu osaketta, joka on avannut ison nousuun. Eli ne on nämä punaiset nuolet tuossa punaiset graafilla. Nuolet näkyy siellä ne, missä mä oon sitä myynyt lyhyeksi, ja vihreät on ne, missä mä oon sitä sulkenut. Eli 9.30 se on varmasti jenkkiaika, eli nimenomaan just markkinan avautuessa. Juuri markkinan avautuessa, ja siinä mä oon niitä nuolia, kun on noin paljon, niin mä oon pikkusen käyttänyt omaa harkintaa, että mä oon halunnut nähdä, niin kuin, että lähteekö se raketoimaan siitä avauksesta vai ei, ja sitten kun se alkoi niin kuin osoittaa sitä heikkoutta, niin sitten mä laitoin sitä positio sisään, että sieltä varmaan sanotaan, jos katsoo, niin joku 38 senttiä per osake varmaan keskihinta, millä shorttasin, ja sitten tuolla on suljettu sitten jollain niin kuin 25 senttiä varmaan keskiarvolla, että siitäkin näköjään viimeiset on suljettu, sieltä näkyy prosenttina 37% tuottoa, vähän antaa ehkä kuvaa siitä. Täällä on toinen on sitten siinä heti alapuolella, missä osake ei ole täyttänyt mun kriteerejä avauksesta, mutta se on lähtenyt alaspäin ja siinä on ollut hintakäyttäytyminen sellaista, että se on indikoinut, että se jatkaisi vielä alaspäin, joten mä oon vähän niin kuin perässä mennyt ja shortannut siitä tuolta läheltä $6 ja sitten pikkusen $5 yläpuolella sulkenut sen treidin. Ja se on ollut selkeästi lyhyempi trade, eli siinä ei odotettu sinne päivän päättymiseen asti sitten. Joo, ja se on ollut ehkä just tällainen, niin ei systeemitrade, vaan mä oon niin kuin muilla tavoin sitten nähnyt, että siinä olisi treidipaikka. Täällä näkyy sitten vähän erilaista, että tämä on päivän sisällä ollut tämmöinen iso nousu. Se on täällä niin kuin jostain $11,5, niin sieltä menty niin kuin tuonne yli $15. Ja käytännössä siellä haettu sitten shorttipaikkaa huipulta. Ollaan tultu alaspäin. Täällä sininen viiva on niin näitä teknistä analyysiä, kun harrastaa, niin VWAP, Volume Weighted Average Price, on monelle varmasti tuttu. Siinä sulkenut sillä oletuksella, että se saattaa usein niin kuin pompata siitä. Me ollaan pikkupomppu saatu myöhemmin. Sieltä on otettu vähän lisäshorttia ja sitten kun päästy VWAPin alapuolelle, niin suljettu. Tämä on ollut taas ehkä semmoinen vähän systeemin ulkopuolinen trade. Hyvä sellainen kuitenkin, sieltä on tullut 14 tonnia, sillä tradeilla siinä on ollut vähän isompi positio. Ettei kuulosta liian hyvältä, niin täällä on myös yksi, mikä on sanotaan prosentuaalisesti suurin tappio, mitä mulla on ikinä tullut, myöskin niin kuin salkun osalta, eli tosiaan niin. Tämä oli se sama, mistä puhuttiin aikaisemmin jo. Juuri näin, eli päivää lähti salkusta melkein 40% pois, ja TPST lyhenteellä menee se osake, ja tämä oli tosiaan tuolla
lähes vuosi sitten tapahtui ja se avasi sen päivän, se avasi jo niin kuin yli 500% nousuun sen päivän. Et edellisenä päivänä se osake oli ollut jossain alle 30 senttiä per lappu ja nyt se avasi tuolla niin kuin $2 paikkeilla. Mä shorttasin sitä sieltä. Mulla piti olla stoppi, sanotaan pikkusen yli $3, mutta kun stoppi ei ollut paikallaan, niin sitten kun lopulta huomasin koneella, niin oltiin jo $5. Eli käytännössä 130 pinnaa ton avauksen yläpuolella suljin sen ja tämä chartti nyt loppuu siihen, mutta sitä kun katsoo tuolta historiankirjoista, niin kyseinen osake siis paineli $10 tuona päivänä. Eli siitä kun laskee, että $3 liike aiheutti mulle tuommoisen 20 tonnia tappiota melkein, niin jos en olisi sulkenut ja huomannut sitä virhettä, niin siinä oltaisiin menty $8, eli lähemmäs 80 tonnia, eli salkku olisi mennyt käytännössä jopa miinukselle. Todennäköisesti välittäjä olisi se jossain vaiheessa sulkenut, mutta se on ehkä hyvä esimerkki siitä, että mitä ne riskit on tässä shorttaamisessa. Aina se osake voi mennä vielä ylemmäs. Niin kyllä sieltä löytyy niitä kavereita, jotka on isojakin salkkuja räjäyttänyt, kun ei ole sit riskienhallintakunnossa. Onko sulla semmoista mitään hälytystä sit siihen, että jos trade lähteekin väärään suuntaan, että kun sulla on selkeästi se, että sit kun sä menet sisään, niin siellä tulee koronappi-tieto, vihreä valo palaa, ding, sisään, mutta sitten tämäkin tilanne, niin onko se vaan sitten jossain pöntölistoissa katsonut kännykästä, ei saakeli, että nyt tämä on noussut ihan hulluna, että nyt pitäisi olla sulkemassa tätä tradea, vai miten se niin kuin käytännössä on mennyt tämä tilanne? Käytännössä siinä vaiheessa, kun mä poistun koneelta, niin mä laitan aina niin kuin automaattiset stopit paikalle. Niin just. Ja kännykällä kyllä katoin, että se meni stoppiin, että voi vitsi, että kyllä turpiin tuli. Koneelle kun pääsin takaisin, niin huomasin, että hetkonen, että sitä stoppia ei ikinä ollutkaan. Eli yksinkertaisesti unohdin laittaa sen stopin. Se, mitä mä oon sen jälkeen tehnyt, ja se on ehkä semmoinen hyvä riskienhallinta, eikä vaan ehkä, se on todella hyvä riskienhallintatapa, on se, että jos vaan niin kuin välittäjä sallii, niin asettaa osake- ja salkkukohtaiset maksimitappiot, jonka jälkeen se välittäjä sulkee sun positiot. Nykyään ne on mulla paikallaan, tollon ei vielä ollut. Olisi säästänyt sillä varmaan lähemmäs 10 tonnin, kun olisi ollut silloin jo paikallaansa. No siinä on yksi selkeä oppi, mikä on otettu mukaan ja nyt hyödynnetään, että näin ei koskaan pääse enää käymään. Mutta sulla on varmaan jotain muitakin hyviä oppeja tarttunut matkan varrelta mukaan, niin haluatko avaa pikkasen niitä? Joo, kyllä siinä on näiden useiden vuosien aikana kaiken näköistä matkan varrella nähnyt ja myöskin kuullut ja hirveästi törmää myöskin sellaiseen ehkä osittain markkinointiin ja semmoisiin niin kuin yleisviisauksien maailmaan, että puhutaan, että se on vaan pääkopasta kiinni ja tradeaus on psykologiaa ja kaikkea mahdollista tällaista. Mä sanoisin, että se on ihan sama, miten hyvä sun pääkoppa ja mentaalipuoli on. Jos ei sulla ole strategiaa, jolla on positiivinen odotusarvo, eli edge, niin sä tuut vaan häviämään. Se on ihan sama, miten kova mentaalipuoli sulla on. Jos sä meet kasinolle ja pelaat siellä tarpeeksi pitkään, niin sä hävit. Ja sama juttu treidaamisessa, että se niin kun, sulla täytyy olla olemassa edge, ja tämä systeemitreidauksen hyvä puoli on toki just se, että sen pystyy vielä todistamaan niin kuin numeroilla ja todentamaan, että mulla oikeasti on edge. No, riskien hallinta tuossa omallakin matkalla niin tuli kyllä esille aika hyvin, eli 23 vuonna 75 pinnaa oli syvin dyykkaus, mikä siellä tuli tehtyä, niin käytännössä itsellä ne oli liian suuret positiokoot, jollakulla se voi olla joku muu syy, ehkä he kostotreidaa tai vastaavaa. Ja ehkä sellainen, niin kuin, mikä on hyvä todeta, niin se on myöskin se on ihan sama, miten hyvä sun edge on, vaikka sun strategia näyttäisi, että sä voitat 90% tradeista ja sä teet keskimäärin yli 20 pinnaa vaikka per trade tuottoa, mutta jos sulla on liian suuret positiokoot ja huono riskienhallinta, niin sä voit sitten ottaa se yhden trade, joka räjäyttää sen salkun, ja siinä se edge hävisi. Eli niin kuin se riskienhallinta on osa sitä edgen toteuttamista sitten. No, stoppien kunnioittaminen, se oli hyvä se mun esimerkki, että joo, unohdin laittaa stopin paikalle ja hävisin 20 tonnia, mutta se käytännössä se jatko matkaansa se lappu, ja jos mä en olisi kunnioittanut sitä stoppia ja sulkenut niin kuin sen positio heti, kun mä huomasin virheeni, niin
se olisi mennyt nollille salkku, ellei jopa miinukselle. Ja se, mikä on helppo aina sanoa, mutta vain jos itse törmää niihin tappioihin ja vastaavaa pääsee kokemaan niitä, niin pääsee sitten kokemaan sen, että kostotreidaamisen, että siinä niin kuin helposti voi tehdä mieli, että no mä hävisin tässä, mutta itse asiassa jos mä vielä yrittäisin sitä ja vielä yrittäisin ja äkkiä se vaan alkaa kasvaa se tappio siinä, että jos sulla on selkeästi määritellyt strategiat ja riskienhallinta, niin siinä pitäisi pysyä niin kuin kurinalaisesti siinä tekemisessä, eikä lähteä sitten tappio, kun tulee naamalle, niin rupea soveltaa sitten ja yrittää sitten saada jotakin sitä takaisin. Ja kuten aiemmin jo mainittu, niin jos välittäjältä vaan saa laitettua, niin maksimitappiot niin kuin osake- ja salkkukohtaisesti on kyllä, se on se, niin kuin se viimeinen varmistus siellä taustalla. Ja tämmöinen, kun itse on tämmöinen niin kuin systeemitreidaaja, että mulla on tosi mustavalkoisesti määritelty, että onko se setuppi validi vai eikö se ole ja mitä siinä setuppiin kuuluu, niin jos sä haluat saada sen tuoton, joka niin kuin näkyy siinä backtestauksessa, niin sun pitää sitten treidata sitä, kuten se on backtestattu. Et jos sä oot vaikka backtestannut sen niin, että voitolliset treidit suljetaan siellä päivän lopussa, niin jos sä rupeat sulkemaan niitä heti, kun sä näet pikkusen voittoi, niin sä et saa sitä backtestauksen tuottoa. Ja tällä tavalla sä pystyt sitten, niin kuin, että sulla on edge olemassa siinä niin kuin setupissa, mutta sitten kun sä toteutat sitä, niin sä et itse asiassa saakkaan sitä välttämättä kokonaisuudessansa itsellesi, koska sä et seuraa suoraan sitä sun strategiaa. Ja pikkusen tuli jo mainittu ehkä markkinasykleistä ja puhutaan niin kuin edge erosion, eli niin kuin, että tietyt edget alkaa hävitä pikkuhiljaa myös markkinoilta. Lähtökohtaisesti kaikilla setupeilla tulee joitakin tappioputkia. Siellä on erinäköisiä syklejä, mitä se markkina menee. Välillä sä voit longaa mitä tahansa ja saat hyviä tuottoja ja sitten mennään pari kuukautta niin, että tulee nuo laput aika pitkälti alas. Mutta sitten myöskin jotkut edget vaan ajan myötä häviää ja sen takia se on tosi tärkeää niin kun pystyä tunnistamaan ne, että onko tämä nyt tämmöinen tappioputki, onko tämä semmoinen, mikä olisi odotettavissakin sen historian pohjalta, vai onko se nyt oikeasti, niin kuin, että tämä ei enää oikeasti toimi tämä setuppi, että onko sillä, pitääkö se niin kuin heittää kokonaan pois tai jotain vastaavaa. Mistä niin kuin tiedät sen, että onko se täysin kulunut pois se edge siinä vai onko se vaan nyt joku hetkellinen häiriö tavallaan markkinassa ja sen takia se sun strategia ei toimi? Siihen ei ole olemassa täydellistä vastausta. Et niin kuin, sä voit tietää sen vaan, jos sä tiedät tulevaisuuden. Se on osittain niin kuin just sitä arviointia, että jos sä katot historiassa, että vaikka viimeisen 5 vuoden aikana, minkälaisia tappioputkia sillä setupilla on, vähintäänkin samanmittaisia tappioputkia olisi odotettavissa varmaan tulevaisuudessakin. Jos se siitä paljon pitenee, niin okei, alkaako nyt olla jotain ongelmia. Ja sä pystyt, niin kuin mä itse käyn läpi kuukausittain justiinsa sitä, että miten ne strategiat on toiminut. Mä lataan uudet datat ja katson, että miten se kuukausi meni niin kuin, näillä setupeilla. Ja jos mä alan nähdä, että joku setuppi sit oikeasti, niin kun, se ei nyt monta kuukautta se on niin kun performoinut tosi huonosti, niin mä saatan rupea vaikka pienentää positiokokoa siinä setupissa, kunnes sitten jossain vaiheessa mä totean vaan, että aika on ehkä jättänyt siitä ja sitten mä ehkä katson sitä puolen vuoden päästä uudelleen, että toimiiko se nyt. Kuulostaa siltä, että sä oot vaan niin helvetin, tiedätkö semmoinen kylmänviileä kaveri ja semmoinen viilipytty. Että sit, mitä ikin käykin, niin sä pystyt vaan toteuttaa sellainen konemaisesti. Että sehän niin kuin varmaan se, mikä nyt ainakin sun kohdalla, niin miksi sä oot voittava treidaa versus sitten joku toinen, joka on ihan samat ohjeet saanut kuin ne, mitä tässäkin. Mutta se ei vaan ole viilipytty se toinen jätkä. No sit jos me ollaan siinä tilanteessa, että oikeasti on olemassa se edge ja oikeasti on olemassa ne setupit, jotka toimii, niin sitten se loppu on oikeastaan sitä pääkoppaa ja mentaalipuolta. Pystytkö sä toteuttaa niitä? Mä oon nähnyt paljon treidaajia, joilla on setupit, joissa on edge, mutta joko ne treidaa niitä setuppeja niin, että se edge hävii joko se riskienhallinnan kautta tai kotiutetaan voitot liian nopeasti tai jotain. Tai sitten ne vaan tekee siinä sivussa, kun heillä ei riitä kärsivällisyys odottaa niitä omia setuppeja. Jos menee vaikka 3 päivää, että ei tule yhtään tradea, sä vaan odotat ja odotat. Sitten ne rupeaa klikkailemaan nappeja, kun se on niin helppo ottaa niitä tradeja. Ja sitten ne hävii niissä. Ja sitten jos niitä ei käy niin kuin läpi, että missä mä oon hävinnyt niin kuin, ja missä mä oon voitollinen, niin siitä voi vaan todeta, että no salkku
alaspäin, niin mä vähän niin kuin lopetan tämän tai jotain vastaavaa. Et se on vähän näin, että jos sulla on oikeasti olemassa selkeä etke, niin siitä eteenpäin se on se mentaalipuoli, mikä ratkaisee. Mitä sä näet, että on niin kuin sun etu? Että mä huomaan selkeästi, että toi niin kuin strategiakehitys, backtestaus ja data-analytiikka on niin kuin se vahvan korelua. Mutta onko sun yksi etu esimerkiksi se, mikä tuli mieleen tästä, mitä oot puhunut, niin onko se, että sä oot aika vähän koneella? Kyllä, mä sanoisin, että ehkä se lähtee siitä, että mä oon tunnistanut sen riskin, että jos mä oon liikaa koneella, niin sitä rupeaa näkemään niitä paikkoja, missä niitä tradeja voi ottaa. Et mä pyrin nimenomaan tekemään sen niin, ja tietyllä tavalla lähtee jokaiseen treidipäivään sillä ajatuksella, että en mä halua ottaa tradeja, jos ei siellä ole hyviä setuppeja, hyviä treidipaikkoja. Että mä oon mieluummin käteisenä. Onko sulla jotain niin kuin normaali rutiinia siihen ennen päivää, minkä sä teet? Mä äsken, tai tuossa aikaisemmin Tuomas viittasi huippu-urheilijoihin, niin onko huipputreidailla jotain semmoista rutiinia, mitä tehdään siinä päivän alkuun, ennen kuin otetaan treidejä? No, mulla ei hirveästi tällä hetkellä ehkä ole. Siihen voisi vähän kehittää ehkä. Mä oon monelta menestyneeltä treidaajalta niin kun kyllä kuullut ja uskon vahvasti, että vaikka semmoinen tietyn tyyppinen niin kun, melkein niin kuin meditointi tai rauhoittuminen, että sä niin kun oot tietoinen itsestäsi ja pystyt niin kuin hallitsemaan tunteesi ja toimintasi ja muistutat ehkä itseäsi, että minkä takia sä teet tätä taas. Teekö sä sitä sen takia, että sä saat vähän adrenaliinia ja jotain endorfiineja siinä, kun sä näppäilet, vai teekö sä sitä sen takia, että sä koetat niin kuin luoda semmoisen niin kuin pitkällä aikavälillä varallisuutta sun perheelle tai vastaavaa. Et ne on sellaisia, mitkä niin kuin auttaa siinä. Yksi, mikä mulla on, niin olen tunnistanut, että mun suurimmat tappiopäivät on mitä useimmiten, kun mä oon nukkunut huonosti. Ja mulla on sen takia niin ranteessa tuommoinen mittari, että millä mä saan sitten niin kuin unenlaatuun liittyvää dataa. Ja sen mä katon ennen jokaista treidipäivää. Ja jos mä oon niin kuin punaisella siinä mun unessa ja palautumisessa, niin mä pyrin lähteä siihen päivään niin kuin pienemmillä positiokoilla ja myöskin siten, että mä otan vähemmän sen systeemin ulkopuolelta tradeja. Silloin mä vaan niin kuin luotan pelkästään siihen systeemiin. Mä en luota itseeni niin paljon, koska mä en ole niin kuin mentaalisesti niin valmiina siihen päivään. Eli loppupeleissä me päästiin kuitenkin vähän tämmöiseen niin kuin huippu-urheilijatyyppimäiseen niin kuin lähestymistapaan, että jos ei ole niin kuin kaikki niin kuin, kropassa ok, niin silloin ei lähdetä täysin tekemään. Juuri näin, kyllä. Kaikki tämä sun tekeminen liittyy siihen backtestaukseen. Me ei olla nyt oikeastaan varsinaisesti käyty koko termiä läpi, ja sitä on käytetty nyt ja viljelty tässä jaksossa ja edellisessäkin aika paljon. Niin mitä se backtestaus käytännössä on, ja miten sä teet sitä? Joo, eli siis käytännössähän se on sitä, että haetaan historiadataa, kun tapahtuu jonkin tyyppinen vaikka hintaliike markkinoilla, niin mitä siitä on seurannut? Minne se on vaikka se osake sen jälkeen sitten päivän päättänyt ja minkälaisen piikin se on sen jälkeen vielä tehnyt ylöspäin tai alaspäin. Ja käytännössä sä sitten niin kun sulla on se pitkän aikavälin historiadata kaikista niistä vaikka tuhansista kerroista, kun niin on tapahtunut, niin sä voit sen jälkeen sitten laskea, että okei, että kuinka moni niistä olisi tietyllä stop-lossilla vaikka mennyt siihen stoppiin ja kuinka monet sitten ne, mitkä ei olisi osunut stoppiin, niin olisiko ne sulkenut niin kuin voitolla vai miten ja sitä kautta niin kuin, ja sä voit vaikka filtteröidä niitä tradeja silleen, että okei, kannattaako näitä ottaa isolla market cap-yrityksillä tai pienillä tai mitä ikinä sä keksitkään, mistä on numeerisesti olemassa jotain tietoa, niin sä pystyt backtestaa sen. Se auttaa niin kuin sekä optimoimaan niitä strategioita, että myöskin niin kuin todentamaan, että tässä oikeasti on etke, jolloin sä voit niin kuin luottavaisemmin sitten riskeerata sun rahoja siihen, kun sä tiedät, että sä voitat vaikka 76% kerroista tällä setupilla. Sitten sen pohjalta, että mitkä ne on ne, kuin tuottosa se on se setuppi, kuin usein se osuu vaikka siihen sun maksimitappioon tai vastaavaa, niin sä voit sitten erinäköisillä
lähestymistavoilla vaikka arvioida sitä, että minkälainen sun positio koko kannattaisi olla. Mä itse käytän semmoista, kun puhutaan kellystä, eli kelly criteria. Se on uhkapeleissä käytetty tapa laskea optimaalinen panoskoko. Treidaamisessa on vähän enemmän epävarmuustekijöitä, niin mä itse käytän esimerkiksi 4/4 kellyä. Eli käytännössä netistä löytyy laskentakaavoja kellylle, niin käytännössä kun mä oon tehnyt backtestin, mä saan sieltä, kuinka usein tämä setupi voittaa, kuinka iso keskimääräinen voitto, keskimääräinen tappio, mikä se maksimitappio on ja vastaavaa, niin mä pystyn sillä laskemaan sitten niin kuin, ilman, että mä itse laitan omaa mielipidettä siihen positiokokoon, niin mä saan laskettua, mikä se noin niin kuin, oikeasti kannattaisi olla semmoisella setupilla. Mutta jotta sä voit tehdä sitä backtestausta, niin sulla pitää olla dataa. Ja sitä historiadataa on saatavilla useista palveluista. En todellakaan ole listannut niin kuin kaikkia tähän, että tässä on vaan ne, mistä ehkä itse on niin kuin tietoisin. Tämä Trade Ideas, jota mä käytän siihen hälytyksen saantiin näistä setupeista, niin sieltä saa 3 kuukauden historiadatan ja käytännössä se hoitaa myös sulle backtestauksen se ohjelmisto, mutta 3 kuukautta ei itselle riitä. Et mä voin ehkä ottaa ekan idean, että voisiko tämä toimia, mutta sen jälkeen mä lähden hakemaan sitä pitempää dataa. Muutama mainittu siinä, tämä Spiget on sellainen, mitä itse käytännössä sanotaan, että jos osaa Excel-kaavoja, niin toi Spiget, sulla riittää niin kuin taidot siihen, että sä saat ladattua sieltä historiadataa. Polygon.io on se sitten, mistä saat ihan mitä tahansa historiadataa, mutta vaatii sen, että sä osaat Python-koodausta. Eli mulla on sitten muutama kaveri, jotka esimerkiksi hakee semmoista vähän kompleksimpaa, vähän monimutkaisemmilla kriteereillä olevaa dataa, niin sitä ei ehkä saa haettua noista muista, niin sitten pitää mennä vähän niin kuin koodaripuolelta pyytää apua, että saa haettua oikeat datat historiasta. Mutta siinäkin on aina huomioitava, että aina voi datassa olla virheitä ja eroavaisuuksia. Sen on huomannut, kun verrannut vaikka näiden eri lähteiden datoja, niin siellä voi olla jotain virheitä, erityisesti jos puhutaan fundapuolesta. Yleensä se on aika tarkkaa se niin kuin hintadata, että missä avattiin, mikä oli päivän huippu, päivän pohja, sulku, vastaavaa. Mutta sitten jos kysytään vaikka, että joku osake, niin 3 vuotta sitten, niin kuinka paljon niillä oli institutionaalisia omistajia tai jotain, niin se ei ole niin kuin yhtä absoluuttisesti niin kuin helposti löydy se data, että se on niin kuin, kun se perustuu näihin niin kuin sen yrityksen tekemiin raportointeihin tuonne rahamarkkinaviranomaisille, niin se ei tule yhtä puhtaana se data sinne lataukseen. Ja sitten joskus voi olla tämmöinen niin kuin survivor bias, eli mitenkäs ne yritykset, jotka on mennyt käytännössä konkurssiin ja lähtenyt listaus pois pörssistä, että kai ne on mukana siinä datassa, eikä niin, että kun sä lataat historiadataa, niin se antaa vain nykyosakkeiden historian. Ja varsinkin sun strategiassa, kun sä haluat shortata niitä, jotka on todennäköisesti menossa vielä konkurssiin, niin se olisi tosi hyvä, että siellä olisi mukana myös ne firmat, jotka oikeasti jo kipanosti jossain vaiheessa nurin. Juuri näin, kyllä. Eli loppujen lopuksi joudut kumminkin siinä mielessä vähän niin kuin sokeasti luottamaan siihen dataan, että jos siellä nyt saattaakin olla jotain tämmöistä häikkää, että okei, joku firma, joka on mukana tai muuta, niin miten sä saat sen luottamuksen itsellesi siihen, että okei, tämä data, mikä mulla on täällä, niin se riittää? Se on ihan hyvä kysymys, ja mä teen sen datan osalta, mä teen muutamia pistokokeita justiinsa, että mä haluan nähdä, että tietyt osakkeet vaikka löytyy sieltä ja tietyt tapahtumat. Mutta sen lisäksi niin tietyt datalähteet on luotettavampia kuin toiset. Ja niin kun sanotaan vaikka nämä niin kun Spiget ja Polygon, niin jos heidän datassa olisi ihan hirveästi virheitä, niin kyllä heillä aika äkkiä alkaisi se asiakkaat kaikkoamaan. Eli myös se, että on luotettavat lähteet sille datalle, niin se helpottaa. No okei, nyt me ollaan kuultu teoriaa, niin miltä se näyttää käytännössä? Eli sä teet itse tätä Excelissä. Joo, ja sitä toki voi tehdä muutenkin kuin Excelissä, varsinkin jos on hyvät koodaustaidot, mutta itsellä Excel luonnistuu sen verran hyvin, että sillä puolella. Mä otin tähän yhden esimerkin, tämä on kohtuu simplifioitu siitä, että jos tässä nyt on muutama 10 saraketta tätä infoa, niin
tuossa just katseltiin yhtä mun backtesti Exceliä, että siinä oli niin kuin ihan sarakkeita oli jo 440 ja melkein 4000 riviä vielä siihen niin kuin niitä datapisteitä. Mutta tässä ehkä niin kuin yksinkertaistettuna pikkusen ja tässä on käytännössä niin kuin semmoinen tosi bare minimum backtestaus käytännössä tämmöiselle gap up shortti setupille, eli jos osake avaa nousuun ja sitä sitten shortataan vaan avauksesta ja suljetaan päivän loppuun. Eli käytännössä täältä löytyy nämä, missä on valkoinen tämä otsikko täällä, niin tämä on vaan sitä dataa, täällä on päivää, mikä osake, mikä on ollut avaushinta, päivän huippupohja ja näin edespäin. Sitten tiettyjä asioita pitää niin kuin laskea sieltä, että okei, no paljonko se avasi nousuun, että avasko se 50 pinnaa korkeammalle kuin eilen vai 100 pinnaa. Ja jotta riskienhallinta saadaan kuntoon, niin on myös laskettu, että montako prosenttia avauksesta mentiin ylöspäin siihen päivän huippuun, koska me betsataan nyt sitä laskua, niin kaikki mitä me mennään ylöspäin siitä, niin näkyy punaisena rivinä siellä salkussa. Ja käytännössä sitten mä vielä lisukkeena lisään sinne puhun tämmöistä niin kuin efficiency and slippage, eli käytännössä mä haluan varmistaa, että kun näihin shorttauksiin kuuluu vaikka niitä kustannuksia, jotka voi olla vaikka parikin prosenttia vaikka se osakkeen hinnasta, niin mä haluan varmistaa, että mä en ole liian optimistinen tässä backtestauksessa. Eli se, mitä mä itse käytän, on, että jokaisen niin kuin backtestissä olevan treidin lopputuloksesta mä miinustan 5 pinnaa. Eli jos backtesti näyttää, että joku trade, se oli 10% tuotto, niin sen miinustuksen jälkeen se on plus 5 pinnaa. Ja myöskin toisinpäin, että jos siellä on miinus 30% trade, niin se menee miinus 35. Ja se, mitä siellä on sitten sen jälkeen, niin noin harmaat sarakkeet tuossa noin, niin siellä on ne niin kuin filtteröintikriteeriat, eli käytännössä mitä mä oon tuohon nyt syöttänyt, niin on esimerkiksi, että se kuinka suureen nousuun se osakkeen täytyy avata on 80% ja mikä sen osakkeen hinta-avauksessa, niin kuin yhden osakkeen hinta pitää olla, niin on $3 per osake. Ja käytännössä noinkin yksinkertaisilla kriteereillä sieltä löytyy nyt sitten jonkun 5 vuoden historiadata osalta, niin sieltä löytyy 426 validia tradeja, ja sitten me saadaan statistiikkaa niistä, eli 64% niistä on ollut voitollisia, eli käytännössä on sulkenut sitten lopulta sinne alemmas, eikä osunut stoppiin siinä matkalla. Keskimääräinen voitto on ollut tuommoinen 24,7 pinnaa, ja keskimääräinen tappio miinus 33, eli tämmöinen niin kuin risk to reward ratio, eli voittotappiosuhde, niin 0,75. Ja siitä kun lasketaan, niin käytännössä 4,1% sä olisit tehnyt per trade tuottoa tällä hyvin simplifioidulla setupilla ja ton niin kuin 5 vuoden ajalta. Ja on sinne vielä niin kuin dollarit laskettu, että käytännössä jos olisit 10 tonnin panostanut joka kerta, niin nyt sä olisit niin kuin saanut siinä jonkun 5 vuoden aikana 173 tonnia aikaiseksi, ja pahin tappioputki, mitä sulla olisi ollut tuommoinen melkein 29 tonnia. Tässä varmaan monet nyt rupeaa heräilemään tuolla, että hetkonen, että jos sä nyt teet niin kuin 10 tonnilla 400 treidin jälkeen jo 173 tonnia tuottoa, niin eikö sä käytännössä miljardööriä sitten niin kuin ihan pienen ajan päästä, mutta ilmeisesti tätä ei kumminkaan ihan hirveän isoilla summilla pysty tekemään, että siinä on aina se likviditeettiongelma ja muu, varsinkin jos nämä on jotain pienempiä firmoja, vai että miten sä tavallaan vastaat semmoiselle epäilijälle, joka on, että hei, että minkä takia sulla on vieläkin isompi salkku kuin mitä se nyt ehkä tällä hetkellä on? Joo, siellä on tiettyjä niin sanotusti realiteetteja, mitä tulee vastaan, että just se likviditeetti on yksi, että varsinkin kun aletaan puhua, että haluaisi ottaa, niin kuin, että positiokoot olisi niin kuin 100 000 tai miljoonissa, niin näillä niin kuin mikrokokoisilla yrityksillä, niin käytännössä jos yrityksen markkina-arvo on 5 miljoonaa ja sä haluat ottaa 2 miljoonan position, niin sähän ostat käytännössä niin kuin 40 pinnaa siitä yrityksestä tai jotain, kyllä. Niin ei siinä riitä niin kuin se likviditeetti. Et sitten niin kuin,
Se on sitten erikseen, että jos olisi niin kuin valtava iso salkku ja sitä pitäisi kasvattaa, niin siinä varmaan pitäisi olla myöskin vähän eri strategiat ja esimerkiksi on sitten indeksitasolla tai niin kuin large cap yrityksiä. Et se on yksi ihan merkittävä tekijä sitten, että tietyssä vaiheessa vaan likviditeetti loppuu näissä. Eli tässä oli nyt yksi esimerkki strategiasta, mutta kun säkin käytät monta eri strategiaa ja aikaisemmin mainitsit siitä, että jos saa semmoisia strategioita, jotka on voitollisia, mutta ne ei korreloi hirveästi keskenään, niin siitä saadaan vielä parempi kokonaisuus sit muodostettua. Joo, ja sekin on sellainen, mitä halusin sitten käydä ihan niin kuin datalähtöisesti läpi ja katsoa, että miltä se näyttää. Eli tässä on muutama screenshotti niin tuolta Excelistä, jossa mulla on käytännössä kaikki mun setupit ja niiden tuotto on käytännössä sitten niinku yhdistetty tuohon historia-ajalle. Ja on siellä nyt näitä niinku teoreettisia laskelmia, että mitä se niinku salkkukin olisi tuottanut siinä historiassansa. Mutta käytännössä se, mihin niinku mä tätä pääasiallisesti käytän, on se, että mä haluan nähdä tässä esimerkiksi näkyy niinku, kuukausituotot historiasta, jos olisi käytännössä 10 000 panostanut jokaiseen tradeen, niin, ja myöskin vuosituotot. Et tuolla olisi käytännössä tehty, huonoin vuosi oli 2019, olisi tehnyt 200 000 noilla strategioilla. Vuoden 2022 aikana yli 600 000 ja tuossa on datat niin kuin melkein 23 vuoden loppuun, niin siellä on jo 800 000 sille vuodelle. Ja samalla tavalla näkyy siellä sit niin kuin ihan oikeassa alakulmassa, niin näkyy viikkotasolla. Et sielläkin mä haluan nähdä, että onko siellä vaikka historiassa paljon niin kuin peräkkäisiä tappioviikkoja, että minkälaisiin drawdowneihin mun täytyy varautua ja paljonko mä uskallan laittaa sitä positiokokoa. Ja kaikista näistä niin kuin löytyy myös niin kuin statistiikkaa tuosta oikean puolen niin kuin siitä yläosiosta, että siellä vaikka niin kuin 71% noista historian päivistä on ollut voitollisia, ja sitten taas niin kun keskimääräinen voittopäivä on isompi kuin tappiopäivä, jolloin saadaan jo aika hyvää odotusarvoa. Et käytännössä jos yli 2/3 päivistä on vihreitä ja käytännössä ne vihreät päivät on yhtä suuria kuin punaiset, niin siinä saa sen luoton panostaa. Ja käytännössä kun sulla tulee tappioputkia ja sä käyt tätä läpi ja sä katsot, että mitä sun pitäisi oikeasti saada tämän historiadatan pohjalta, niin sä uskallat paremmin niin kuin jatkaa ja seurata sitä sun systeemiä, että sulle ei häviä se luotto siihen sen takia, kun sulla oli 1 tappioviikko. Kyllä siellä historiassa on tappioviikkoja, on siellä jotain tappiokuukausiakin, mutta nämä strategiat kuitenkin pelautuu aika hyvin yhteen ja pystyy niin kuin aika aggressiivisesti betsaamaan ja luottaa siihen, että kuukaudet ja vuodet pitäisi ainakin olla vihreällä. Tämä näyttää vähän siltä kristallipallolta, mitä jengi aina haluaa sijoitusmaailmassa. Että sä näet suoraan, että okei, viikko, 6, siellä on selkeästi tuottoa tulossa, että ei tässä mitään, mutta varmaan nämä ei ole ihan sillä viikkotasolla, että nämä on semmoiset, että nämä antaa suuntaa siihen, että okei, tämän tyyppisiä nämä tuotot, tappiot saattaa olla, joten varaudu siihen ja tee tätä hommaa edelleen, vaikka näyttäisikin heikolta. Ja sitten sä oot vaan, että okei, no tämä mun systeemin mukaan, niin pitäisi tulla 15 000 niin kuin parhaimmillaankin jotain tappioa tuolla noin, niin jonain viikkona, niin ei auta muuta kuin painaa eteenpäin vaan ja uutta tradea sisään. Et on se aika kylmäväristä hommaa, että pitää kumminkin uskaltaa painaa sitä nappia, varsinkin kun jos sieltä tulee tommosia viikkoja, että tulee putkeakin tappioon, niin pitää vaan luottaa tavallaan siihen, että data pitää edelleen ja systeemitkin on kunnossa. Joo, ja tuolla yksi niin kuin numero, joka on kiinnostava, että tosiaan nämä on nyt laskettu sillä, että 10 000 positiokoko olisi kaikissa tradeissä, niin tuolla näkyy, että historiassa kovin tappioputki olisi ollut 51 500. Sitten pitää niin kuin miettiä sen sun oman salkun kannalta, että jos sulla on 50 000 salkku, niin sun ei ehkä kannata 10 000 niin kuin betseillä lähteä sinne, koska historiassakin on tullut semmoinen tappioputki, missä se koko salkku häviäisi. Kyllä. Eli se pitää just hakea sieltä, että mikä se on se oletus silleen, että mitä ne pahimmat tappioputket on. No tästä päästään varmaan aika hyvällä aasinsilalla siihen, että mitkä on tavoitteet jatkoa, että mitä sä tavoittelet sun trade-uralta? Joo, eli ehkä hieman erityyppisiä lukuja kuin valtaosalla treidaajista, että toki ehkä ykköstavoitteena voisi laittaa sen, että homma jatkuu voitollisena ja sillä pystyy kartuttaa sitä varallisuutta perheelle, mutta jos numeroihin täytyy laittaa ja mihin mä oikeasti uskon, on se, että yli 1000%
vuosituottoa pystyisin ylläpitämään ainakin siihen asti, että salkku on muutaman miljoonan. Käytännössä, kun miettii, missä nykysalkku on vähän yli 200 tonnia, niin veikkaisin, että jos todella hyvin menee, niin toi voi olla vaikka toi muutama miljoona, niin vaikka ensi vuodenkin loppuun mennessä kasassa. Ja sitten pitäisi kasvattaa sitä pelikirjaa, kun tietyssä vaiheessa alkaa mennä vähän hankalaksi just näillä niin kuin mikroyritysten treidaamisilla, että likviditeetti ei riitä ja vastaavaa, niin pitää pystyä kehittämään sitten setuppeja, joilla sä pääset likvidempeihin osakkeisiin, on sitten mid tai large cappeja tai vastaavaa. Ja kovasti uskon omaan tekemiseen ja kyllä sitä toivottavasti toi muutama 10 miljoonaa saisi tässä tällä vuosikymmenellä aikaiseksi. Hurjat tavoitteet. Me toivotetaan sulle kaikkea parasta niiden saavuttamiseksi ja toivottavasti saadaan seurata sun matkaa vielä tuolla X:n puolella, jos jaat noita lukuja niin kuin olet tähän mennessä jakanut sinne. Kyllä niitä laitetaan sinne. Viime vuonna vielä laitoin, sieltä löytyy niin pitkän aikaa sitä vuotta, niin joka ikisen treidin ja toteutukset ja kaikki mahdolliset. Nyt se on mennyt ehkä enemmän siihen niin kuin sanotaan kuukausistatukseen ja vastaavaan, mutta kyllä niitä tulee jatkossakin, että sieltä pääsee seuraamaan. Ja erityiskiitos Sampsa siitä, että sä avoimesti haluat tulla tänne omalla naamalla myös näyttämään omaa tekemistä. Se ei ole helppo homma, niin kuin mekin kaksi täällä tiedetään se, niin varsinkin kun sulla on näinkin kovia tavoitteita, niin ei muuta kuin lykkyä pyttyy ja toivon mukaan pääset näihin tavoitteisiin. Ja tosiaan muistakaa pistää Jeppets 420, kun se oli X:n puolella seurantaan. Ja ihan samat vanhat tutut jutut. Pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen ja onks mitään loppukiitoksia tai muita puffauksia sulla tähän väliin? Ei muuta, siis mahtava päästä tänne mukaan ja ei muuta kuin kaikille katsojille kanssa, niin hyviä treidejä. Oikein hyviä treidejä kaikille. Ensi viikkoa, moro! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.